Tilaa mun kanava ja tykkää tästä videosta seuraavan 10 sekunnin kuluessa, jos et sä halua, että tämmönen juttu tulee koskaan sun huoneeseen. Älä siis ota riskiä, vaan tilaa tää kanava ja tykkää tästä videosta. No niin, eli morvaa kaikille, se on Hyge täällä ja tervetuloa taas kerran uuden Hyge vastaan Herobrine-jakson pariin. Ja tosiaan, tässä jaksossa me tullaan trollaamaan Herobrinea ja pudottamaan Herobrine erittäin syvään ansaan. Eli kattokaa ihmeessä tää video ihan loppuun asti, koska te tuutte näkemään tässä ihan superhauskoja ja hyviä trollauksia, kun mä trollaan Herobrinea, näytän Herobrinelle kukaan tämän Minecraft-maailman johtaja. Ja tosiaan, jos te ette vielä ole, niin käykää ihmeessä laittamassa tykkäys tälle videolle ja tilatkaa mun kanava, niin tekin voitte liittyä tähän meidän Hyge-gängiin. Multa tulee tosiaan joulukuun jokaisena päivänä video, ja te ette halua missata niitä videoita, elikkä muistakaa tilata kanava ja laittaa myös ilmoitukset päälle, niin ette missaa yhtäkään mahtavaa videoa tässä kuussa. Elikkä me tullaan siis tässä jaksossa tekemään todella hauskoja ja huvittavia trolleja Herobrinea vastaan. Me tullaan trollaamaan Herobrinein, tekemään kaikkia pränkkejä Herobrinelle ja paljon muuta. Ja mä toivon, että kaikki teistä katsoo tämän videon loppuun asti, koska mä tuun näyttämään teille maailman parhaita trolleja ikinä Herobrinea vastaan. Ja tosiaan, mä voisin tähän videon alkuun heti näyttää pari teidän tekemää fanarttia. Elikkä jos te ette vielä tiennyt, niin mulle voi tosiaan tehdä ja lähettää fanartteja esimerkiksi mun Instagramiin, joka on tosiaan d.hogstrom, tai mun sähköpostiin, joka näkyy nyt ruudulla. Elikkä mulle voi lähettää fanartteja, jos haluu vaikka, että mä reagoin niihin, tai haluu muuten vaan päästä videolle, tai haluu muuten vaan ilahduttaa mua. Ja tosiaan nämä fanartit, mitä tässä on nyt näkynyt, on todella hienoja ja todella mahtavia. Ja mä arvostan kaikkia teistä, jotka näitä fanartteja tekee todella paljon. Iso kiitos kaikille teille, jotka teette mulle fanartteja. Te olette kaikki todella taitavia ja te olette oikeasti todella lahjakkaita piirtäjiä ja muutenkin piirustusten tekijöitä. Elikkä jos myös sä siellä ruudun toisella puolella haluat lähettää mulle fanartin, niin sä voit lähettää sen mulle joko Instagramissa nimellä d.hogstrom, tai sun vanhemmat tai huoltajat voi lähettää sen. Tai jos teillä kenelläkään ei ole Instagramia perheessä, niin te voitte lähettää sen yhdessä vaikka mun sähköpostiin, joka näkyy nyt taas kerran ruudulla. Elikkä lähettäkää sun tekemä fanartti yhdessä joko mun sähköpostiin tai mun Instagramiin, niin mä voin reagoida siihen ja näyttää sen myös videolla. Mutta tosiaan, nukutaan tähän väliin tää yö pois, ja sen jälkeen me nimetään tää meidän uusi ruskea kissa yhden teistä katsojista ehdottamalla nimellä. Ja varmaan aika moni teistä tietää jo, mutta niille, jotka ei tiedä, niin te voitte myös tosiaan ehdottaa mulle nimiä tuolla kommenteissa, eli laittaa siis kommentteihin nimiehdotuksia. Esimerkiksi näille lemmikeille, mitä täällä on, ja noille meidän kyläläisille, eli esimerkkinä meillä on täällä Karvinen, jonka te olette nimennyt, ja Nestori, jonka mä oon nimennyt, ja täällä on myös erilaisia kyläläisiä, mukaan lukien Herra Pannupää, jonka te olette saanut nimetä, ja täällä pitäisi olla myös lisää, täällä on itse asiassa Aseiden isä, ja täällä on jossain Muurimurmeli, ja pari muuta semmoista hauskaa nimettyä kyläläistä. Täällä on Muurimurmeli, ja jossain on meidän uusin nimetty kyläläinen, joka on tosiaan Robin Hood. Mä en ole ihan varma, että missä Robin Hood seikkailee tällä kertaa. Robin Hood on jossain omilla teillään, en tiedä ihan, että mihin se on mennyt. Mutta tosiaan saitte kumminkin ideasta varmaan kiinni, elikkä te voitte ehdottaa kommenteissa nimiä näille kyläläisille ja lemmikeille ja kaikille muille, ja mä tuun valitsemaan teidän kommenttien perusteella näitä nimiä, ja mä laitan teidän kommentit totta kai näkyviin myös ruudulle. Mutta tää ruskea kissa, mikä on täällä, niin me tullaan nimeämään teidän ehdottamalla nimellä, elikkä tosiaan semmonen katsoja, kun Anu ehdotti, että me nimettäis toi meidän ruskea kissa tämmöisellä nimellä kuin Rusina, elikkä tosiaan nyt meillä on uusi kissa täällä, jonka nimi tulee olemaan Rusina, elikkä tosiaan tässä on Rusina. Ja Rusina, voisit seurata mua, niin mennään tänne meidän basein sisään. Saat tulla tänne asustelemaan muiden kissojen ja koirien kanssa. Tuppas tänne, jos pystyt. Oho, se jää jumiin tohon ovelle. Ei vitsi, se jää tohon oveen koko ajan jumiin. Missäköhän mun liaka on? Tossa on mun liaka tai talutushihna. No niin, tuppas tänne Rusina. Mennään beisille tän talutushihnan kaa, niin säkin löydät perille, etkä jää jumittaa siihen ovelle toivottavasti. No niin, nyt me päästiin tosiaan tänne. Meillä on täällä koko konkkaronka nyt kasassa. Täällä on Nestori, Karvinen ja Rusina. Mutta meillä on myös täällä yhteensä 6 kappaletta nimeämättömiä koiria. Ja mä haluan antaa teille katsojille mahdollisuuden nimetä nämä. Elikkä käykää laittaa tonne kommentteihin teidän parhaita ja hauskimpia nimiehdotuksia noita koiria varten. Ja mä tuun ensi videoa varten valitsemaan pari hauskaa ehdotusta, mitkä te ootte laittanut sinne kommentteihin. Ja jos siellä kommenteissa näkyy joku hauska ehdotus, niin muistakaa laittaa yläpeukku sille kommentille, niin on parempi mahdollisuus, että mä näen sen kommentin. Oho, Rusina, sä oot nyt väärässä paikassa. Sun pitäisi mennä basein sisään. Ei, Rusina. Ei, nyt se on täällä basein ulkopuolella. Tuppas tänne, Rusina. Mä kuulin äsken Herobrinen äänen tuolta meidän alakerrasta. Mä en ole ihan varma, että katosko Herobrine. Mä oon tosiaan vanginnut pari Herobrinea sinne, mutta mä en tiedä, että katosko ne vai mitä ne tekee. Rusina, tuppas tänne.
Sun pitäis mennä beissillä, no niin, tuppas tänne. Tänne vaan. Ei, mitä se tekee? Rusina, hei, tus nyt tänne. No niin. Nyt istu siinä. Älkää mene mihinkään, okei? Pysy siinä. Hyvä. No niin, nyt me käydään siis tosiaan tekemässä Herobrinelle meidän ensimmäinen trolli. Ja mä haluan vielä tähän väliin sanoa niille, jotka ei tiennyt, niin mä tosiaan droppasin viime perjantaina, eli tosiaan 10.12. mun toisen biisin, eli tosiaan mun toka biisi ikinä, jonka mä oon julkaissut. Se nimi on tosiaan Kiidän. Jos te ette vielä käynyt kuuntelemaan sitä, niin käykää kuuntelemaan. Tämän videon kuvauksessa löytyy linkki siihen biisiin. Se löytyy YouTubesta, Spotifysta ja Apple Musicista. Mutta eniten mua auttaisi se, jos te käytte kuuntelemaan sen biisin Spotifyn kautta. Eli käykää etsimään Spotifysta Höge Kiidän, tai pelkkä Höge, niin löytyy mun profiili. Käykää seuraa mua, lisäisessä biisi soittolistalle ja jakakaa sitä eteenpäin. Se, joka kuuntelee sitä biisiä eniten ja jakaa eniten, voittaa jotain mahtavaa jouluaattona. Mutta tosiaan, nyt räjäytetään tää Herobrinen bunkkeri ihan taivaan tuuliin, ja sitten tehdään meidän seuraava trolli. Tää on vasta alkua, tää on vasta tämmöstä lämmittelyä. Tän jälkeen käydään trollaamassa ihan oikeita Herobrineja, mutta nyt räjäytetään ainakin aluksi tämä tästä ihan taivaan tuuliin. Herobrinen base tulee olemaan aivan mennyttä tän jälkeen. Herobrinen baseista ei tän jälkeen oo enää mitään jäljellä. Oho. Väärä blokki meni siihen. Noni. Ja nyt räjäytetään lisää tätä baseä. Ja Herobrinen toi naama tai toikin pitäis mun mielestä räjäyttää. Räjäytetään tääkin tästä. Noni. Nyt Herobrinen naamakin räjähtää. Kattokaa siitä. Se vaan räjähti ihan tuusan nuuskaksi. Noni. Ja tossa vielä yksi TNT ja myös tossa yksi TNT. Ja nyt tän jälkeen tää on ihan rikki tää sen naama tai tää. Noni. Nyt Herobrinen naama on tuhattu. Herobrinen bunkkerikin on tuhattu melkein kokonaan. Ja nyt käydään tsekkaamassa, että onko meidän basin alapuolella vielä ne Herobrinit, joita mä vangitsin. Eli tosiaan mä viime videon jälkeen tein tässä aika kauan aikaa semmoista alakertaa tuonne meidän basin. Eli se, missä on se mun kellari, niin se on nyt aika lailla valmis. Mutta mä tuun näyttämään teille nyt, mitä siellä oikein on. Koska siellä on jotain aika siistiä, jos ne Herobrinit on siis vielä siellä. Eli tosiaan mä laitan vielä näille nopeasti ruokaa tästä vähäseen. Ja nyt käydään tämän jälkeen tsekkaamassa, että onko meidän alakerrassa vielä vangittuna Herobrineja. Niiden pitäisi ainakin olla siellä. No niin, nyt meillä on tosiaan tämmönen pikkunen suden tai koiran pentuki täällä. Eli toikin pitää nimetä vielä jossain vaiheessa. Mutta, ootteko te valmiita? Nyt kaikki, jotka tätä videoa kattoo, käykää kommentoimassa kommentteihin Herobrine. Ja laittakaa tykkäys tälle videolle, niin mä tiedän, että ketkä kaikki on kattonut tänne asti videota. Ja tosiaan, kattokaa tätä. Mä toivon, että ne on vielä täällä. Onko ne täällä vielä? Kyllä, ne on täällä vielä, kattokaa. Mä oon onnistuneesti vanginnut tänne meidän beisille 4 kappaletta Herobrineja. Niin kuin te varmaan näette, niin näitten nimet on tosiaan Herobrine Prisoner, eli Herobrine vanki. Nää on tosiaan vangittuja Herobrineja. Ja niin kuin te varmaan näette, niiden alapuolella on lasi. Blokki. Tiettekö te minkä takia tuossa lasiblokki? Koska me tullaan tuhoamaan ne lasiblokit täältä ja tiputtamaan noi Herobrinit tommoseen todella syvään ansaan. Kattokaa tonne. Herobrinit tulee putoamaan tonne ja jos kaikki menee oikein, niin ne tulee tosiaan kuolemaan tohon pudotukseen ja ne saa ansionsa mukaan vihdoinkin. Elikkä vihdoinkin Herobrine saa sen, mitä Herobrine ansaitsee. Ja tosiaan, jos teillä on ehdotuksia tai ideoita, mitä tänne alakertaan pitäisi rakentaa, niin laittakaa kommenttia. Tää on nyt aika lailla keskeneräinen vielä tää alakerta. Mä oon tehnyt tänne tämmösen taideteos maalausjutun ja sitten mä oon vähän tätä laajentanut ja laittanut blokkeja, mitä mut löytyy tuolta arkuista. Mutta muuta täällä ei oikein vielä oo, elikkä tää on aika lailla keskeneräinen vielä. Elikkä laittakaa kommentteihin teidän ehdotuksia, mitä tänne alakertaan pitäisi rakentaa teidän mielestä. Ja ootteko te valmiita? Nyt käydään pudottamassa Herobrine vanki numero 1. Tästä lähtee. Noni. Ja sinne meni meidän eka Herobrine prisoner. Katsotaan. Oho, se jäi eloon, mitä ihmettä. Okei, elikkä mitä me nyt tehdään on se, että me pudotetaan toi Herobrine yhdellä kuutiolla alemmas ja lyödään sitä kerran, jolloin sen pitäisi kuolla tohon fall damageen, elikkä putoamisvahinkoon. Noni. Pudotetaan se siihen, lyödään sitä kerran, 1. Ja nyt jos se putoo, niin sen pitäisi kuolla tohon. Katsotaan, kuoliko se siihen. Ei, se on vieläkin elossa, mitä? No, me mennään finishaan nyt. Nyt käydään finishaamassa noin Herobrinit. Te ootte jumissa siellä, joten kumpi teistä tulee kuolemaan ekana? Kumpi teistä kuolee ekana? Siinä. Ja siinä. Noni, nyt teistä molemmat on kuollut. Ja nyt
Me käydään vielä tekemässä vihoviimeinen trolli tässä videossa. Jos te haluatte lisää trollausvideoita, missä mä trollaan vaikka Herobrinea tai esimerkiksi mun tyttöystävää, älkää kertoko sille. Mä voin tehdä semmosen videon teille, jos tää video saa vähintään 1500 tykkäystä. Elikkä seuraava trollivideo tulee vasta, kun tällä videolla on 1500 tykkäystä. Elikkä käykää laittamassa tykkäys viimeistään nyt tälle videolle. Mutta joo, täällä ois vielä, oho, täältä on kadonnut ne kaksi Herobrinea. Nyt pitää kyllä julistaa hätätila. Noi kaksi Herobrine-vankia on karannut tai kadonnut täältä, ja mä en tiedä mihin ne on mennyt. Tässä on vaan tämmönen salakieli tai salakoodikieli juttu. Mä en tiedä mitä toi tarkoittaa, mutta ne kaksi Herobrine-vankia on karannut johonkin, ja meidän pitää selvittää mihin ne on oikein mennyt. Mä en yhtään tiedä, mihinköhän ne on voinut mennä. Täällä on tosi paljon Herobrinen merkkejä, joten ne voi olla ihan missä vaan periaatteessa. Mutta mihinkään ne Herobrine-vangit niinku ajatteli mennä tuolta vankilasta? Onko se niinku lähtenyt vaan pakoon? Katosko ne? Vai mitä ne niinku teki? Mä en tiedä. Tää vaikuttaa nyt aika creepiltä. Ja tosiaan tässä on näitä meidän lahjapaketteja, mitä me ollaan tehty. Herobrine ei vissiin ole käynyt täällä vielä, koska täällä... Hetkinen. Kattokaa mitä Herobrine on tehnyt tähän. Tää video alkaa nyt olemaan tässä. Kiitos todella paljon kaikille tämän videon katsojille. Muistakaa jättää tällä videolla tykkäys. Jakakaa mun kanavaa teidän kavereille. Muistakaa myös totta kai tilata kanavan ja voitte liittyä tähän Högegängiin. Te ette halua missata mun uusia videoita. Ja kaikki Högegängin jäsenet, eli mun tilaajat, on tervetulleita tänne maailmaan. Elikkä jos te haluatte tulla pelaamaan tätä Villa Högelius Herobrine maailmaa, niin tilatkaa kanava, kommentoikaa video, mikä on teidän Minecraft-pelinimi. Ja muistakaa tykätä videosta. Mä avaan sen servun teille myöhemmin, joko tässä kuussa tai ensi vuoden alussa. Ja tosiaan, me nähdään huomenna uuden videon parissa. Muistakaa käydä kuuntelemaan mun uusi biisi Kiidän YouTube, Spotify ja Apple Musicissa. Ja huomiseen asti, jos monelle käy Högen puolesta. Morjes!